No niin, morjesta kaikille Ussin Leffa-arkisto-kanavan seuraajille. Tällä kertaa tämmöistä spesiaalimpaa videoa taas jälleen kerran luvassa. Siirrytään vähän tästä lasia tonne ja niin poispäin. Koitan pitää tämän mahdollisimman tiiviinä. Mä silloin joskus tein videon, missä mä sain appivanhemmilta aika paljon jotain vanhoja sarjakuvia ja vanhoja leffoja. Mä tein siitä silloin videon, niin kuin vanha videokokoelman täydennystä tai joku tämmönen. Mutta nyt sitten appivanhemmat oli sitä mieltä, että he haluu eroon niiden kaikista niin kuin leffoista. Ja mä sitten sanoin, että no okei, että mullakin on tossa leffoja, mitä on lähes pois. Mä sanoin, että mä voin ottaa niiden kaikki leffat, mitä niillä nyt sattuu olemaan. Ja mä voin joko ottaa ne itselleen tai viedä johonkin sitten, mihin mä nyt ikinä sitten päädynkään noin mun omatkin ylimääräiset leffat viemään. Koska mulla on tuplakappaleita jostain leffoista ja sit mulla on joistain leffoista just jotain ruotsinkielisiä niin kuin versioita tai ruotsikansilla. Just silleen, niin kuin, että mä oon sit löytänyt suomikansilla sen myöhemmin ja sit mä en oo sitä halunnut niitä ruotsinkielisiä versioita sitten säilyttää. Joten mä nyt sain sitten, käytiin eilen siellä ja mä sain tällaisen banaanilaatikollisen nyt kaiken näköistä filmiä niin sanotusti. Mä en oo ihan varma mitä kaikkea täällä on, mutta VHS, DVD:tä, vähän Blu-rayta. Mä en oo käynyt nyt tätä sen enempää läpi, muuta kuin mitä tuossa on päällä, on nähnyt. Ja mä maltoin odottaa tälle päivälle maanantaille, että saadaan tämä video tästä nyt sitten teille kuvattua. Eli yksinkertaisella menetelmällä, että käydään tuo laatikko läpi ja katsotaan, mitä siitä sitten irtoaa minulle itselle ja mitkä on sitten sitä semmoista roskikseen voon kamaa. Ensimmäisenä löytyy Kikin lähettipalvelu ja tää taitaa olla tyttöystävän vanha Kikin lähettipalvelu. Toisaalta mulla on Kikin lähettipalvelu jo, joten mä en tällä mitään oikeastaan tee. Mutta mä ajattelin, että nämä tuplat, mitä täältä tulee, niin kyllä mä voisin laittaa ne tuohon johonkin sivuun ja katsoa, että jos ne on vaikka paremmassa niin kuin kondiksessa, mikä mun alkuperäinen versio on, niin mä voin vaikka vaihtaa sitten joku kannetta jotain, kuten esim. No, I am a legend. Tässä multa löytyy tämäkin, ei mitään erikoista, ihmeellistä. Laitetaan nyt sivuun tonne toistaiseksi. Sitten, mikäs tämmönen on joku kesäkaverit? Okei, Anna Paavilainen, Iina Kuustonen, Minka Kuustonen ja Pihla Viitala. Okei, tää vaikuttaa tämmöseltä nyt kyllä niin Suomi kesäkomedia hötöltä, että mitäs tässä on? Vuosia ulkomailla tarjoilijana työskennellyt Iiris palaa kesäksi Suomeen Hankoon, josta hänen paras kaverinsa Karoliina on hankkinut heille kesätyöt kahvilasta. Tytöt ystävystyvät omalaatuisen työkaverinsa Eevan kanssa ja pääsevät asumaan tämän tädin rantahuvilalle. Suunnitelmissa on viettää huoleton kesä kavereiden kanssa juhlien ja rantaelämästä nauttien. Siis sellainen tyttökesä ilman mitään kesädiegoja, eli varmaan tämmöisiä miehiä. Suunnitelmasta on kuitenkin yllättävän hankalaa pitää kiinni, kun tulevaisuus ahdistaa ja aikuisuus kaatuu muutenkin päälle. Onneksi on aurinko, meri ja ranta sekä vieressä ystävät, jotka seisovat rinnalla loppuun asti. Joo. Tämä nyt vaikuttaa nimenomaan just semmoiselta, että vaikkakin Pihla Viitala on ihan hyvän näköinen ja Iina Kuustonenkin kai on ihan ok näköinen, niin kyllä mä sanon, että ei jatkoa. Että tämä on just tätä tämmöistä tusina paskaa, mitä tuolta näkee niinku. Sitten, mitäs täällä on? Kummeli V. Jaa, mä oon kyllä heittänyt menee ton mun, mikäs tää oli, tää Kummeli 4 leffa tai se, mikä oli vuokralainen, sen mä oon heittänyt. Mulla on noin 3 ekaa Kummeli-leffaa. Mä oon tän joskus kerran nähnyt ja muistan, että tää nyt ei ollut mitenkään kyllä erikoinen, mutta en mä tiedä. Voisiko olla silleen, että niinku kattois tän ehkä mahdollisesti, mutta mä jotenkin ehkä en näe, että tää menisi niinku itellä jatkoon, että Aleksi Mäkelä, onko tää Aleksi Mäkelä ohjannut? En muistanut tällaista hauskaa. Niin, en mä tiedä, pitäisikö
Vähän on silleen, ehkä noin kummelielokuvat, kolme ekaa on mun mielestä hyviä, mutta tämmöinen huonompaa suuntaa kyllä. Sitten on vähän semmoista, en mä tiedä, mä heitän tän nyt, ei jatkoa, mutta mä saatan ehkä katsoa ton ja sitten niin kuin uudestaan ja vähän sitten miettiä sitä sitten. Mutta hei, sitten on Future Filmi VHS myyntikasetta ja Laki lukee, ja nää mä kyllä haluan säilyttää. Dalton City ja Billy the Kid pikkunappula. Nää mä haluan säilyttää, koska mä oon Kirppikseltä nimenomaan ostanut just muutaman Laki lukee VHS:n aikaisemmin, ja mulla on mennyt jotenkin aina nämä lakiluket ihan ohi. Siis mä en ikinä ole niin kuin, mä en edes tiennyt siis, että näistä on joku niin kuin animaatiosarjakin tehty. Että oon mä lakilukea niin kuin lukenut, lakilukea lukenut. Olen sitä lukenut kyllä, sarjakuvia ja niin poispäin. Mutta mulla on mennyt vähän ohi, että tästä on tämmöinen animoitussarjakin tehty. Mutta joo, näissä on mun mielestä hyvä näissä kansissa, näissä on itse asiassa sama teema kaikissa, että noi niinku nää kuvat ja sitten tuo lakiluke teksti, ne on silleen, kun katsoo lähelle, niin ne on sille ihan helvetin niinku huono, näkyy niinku noi pikselit näkyy, että noi niinku, välittyykö tähän kameraan, jos mä näytän lähempää. No mä laitan, kun tää hiiri on nyt edessä, niin lähti tietokone päälle, jäänyt päälle. Ei se välity tähän, mutta jos te niinku itse näkisit tätä nyt käsissä, niin te huomaisitte, että noi niinku häiritsevästi niinku tässä kansikuvassa näkyy esim. Pikselit. Tarkentaako toi? No, ihan sama. Mä nyt selitin, mutta nämä menee kyllä ehdottomasti tonne mun TV-sarjojen. Mulla on TV-sarjat tuolla hyllyssä makuuhuoneessa. Mä laitan sinne, ne pääsee ehdottomasti jatkoon. Sitten, mikäs täällä on? Michael Beanin tähdittämä elokuva, K2 vuorten jättiläinen. Tätä tää on Atlantikki julkaisu vanhemmalla Atlantikki-logolla. Tämähän, mä en yhtään tiedä, millaisessa arvossa tämmönen leffa on, mutta mulla on vähän semmoinen kuvitelma, että nämä tämmöiset vanhemmat Atlantikin julkaiset voisi olla jonkun näköisiä. Mutta hei, tässä on Michael Bean, niin hei, miksei? Kyllä ehdottomasti jatko. Täällä kyllä takana lukee, että Michael Bean, kattokaa. Siellä on taas niinku... No, mistä se tarkentaa? Tuossa lukee Miharal, siinä on niinku E muuttunut R-läksi jostain syystä, en tiedä miksi, mutta nämä on kyllä aina mielenkiintoisia mun mielestä kaikki tämmöiset, missä niinku painokset, missä on joku kirjoitusvirhe tai joku tämmönen. Mulla on se George A. Romero, kun Roger Moorein ja sitten ton Anthony Perkinsin se Kaappaus Pohjanmerellä, niin mulla lukee sinne sivussa lukee Kaappaus Pohjanmerellä. Ehdottoman hieno. Sitten Tom Cruise, Mission Impossible Ghost Protocol, että täällä on tätä aika tusina kamaa suurin osa, mutta duplikeitti multa löytyy tää, katsotaan jos tässä on vähän paremmat, tässä ainakin tuntuu tosi smoothit nämä kannet, niin katsotaan jos vaihdetaan sitten. Siihen sitten löytyy The Girl with the Dragon Tattoo, no tää on semmonen leffa, minkä mä olen joskus kyllä omistanutkin. Ja mä joskus vaihoin tän pois, mä en jotenkin, mä oon tän nähnyt, mutta mulla olisi tossa toi itse alkuperäinen Millennium Trilogia katseltavana, ja tää on nyt sitten se jenkkiversio, mutta eikö tää Rooney Mara ollut näissä molemmissa versioissa, taisi olla, se on mun mielestä siinä alkuperäisessäkin kaiketi, ja Daniel Craig sitten korvaa jonkun hahmon, mä en oo siis kattonut niitä alkuperäisiä vielä, että mä aion katsoa, mutta niinku jenkkiversiolta en välttämättä odottanutkaan kauheasti. Mä jostakin sain tän aikanaan ja niin poispäin, mutta en mä tiedä, kai tän hyllyyn voi laittaa. Menkö nyt jatkoon, voisin sinne laittaa. Mä katon kyllä, mä veikkaan, että toi alkuperäinen Millennium Trilogia, jos joku nyt ei tiedä, miten mä tarkoitan Millennium Trilogialla, niin tarkoitan miehet, jotka vihaavat naisia, tyttö, joka leikki tulellaan ja pilvilinna, joka romahti. Nämä elokuvat on tuolla katseltavana itsellä vielä. Sitten löytyy poltettua DVD. Mitähän täällä on? National Treasure, kansallisaare löytyy sieltä. Valitettavasti se ei mene jatkoon. Mä en tarvitse poltettuja DVDitä. Grain Anatomiaa, jaha. Selvä. Ja Lostia.
Okei, selvä. Poltettu DVD ei jatko. Tuosta voi sitten totani emäntä katsella sitten totani ihan tota itse, että jos se haluaa jotakin sitten noista ottaa itselleen pois. Mut sitten mitäs The Million Dollar Hotel näyttää nyt vähän, tää jonkun pirjon vanha. Jeremy Davis, Milla Jovovich ja Mel Gibson. Joo, mä en ole kyllä kuullutkaan tämmöisestä elokuvasta. The Million Dollar Hotel pyörii samannimisen hotellin eri kerroksissa ja aulassa ja setvii siellä asustavien ihmisten tunteita ja suhteita. Kun mediakuningas Gold Kissin poika Izzy putoaa katolta alas, paikalle saapuu FBI-agentti tutkimaan itsemurhaa vai murhaa. No, kun siinä on Milla Jovovich ja Mel Gibson, niin menkää jatkoon, pistetään katseltavien listalle. Se voi, mistä sitten tietää, jos se onkin ihan jees. Sitten löytyy Night at the Museum ja Ice Age 2 tuplapaketti. Kaksi hyvää lasten elokuvaa samassa paketissa ja muoveessa vielä. Varmaan tuolla on Anopilla on pari kappaletta nuorempia velipuolia, jolla on sitten semmosia niinku pieniä lapsia, niin varmaan heille ostettu aika, täällä on varmaan aika paljon kaikkea niinku lasten juttuja ja tämmöstä, niin mä vähän veikkaisin. Mutta joo, me taidetaan skipata tämä, koska mulla on tosta Night at the Museum 1 ja 2, mä oon säilyttänyt ne, kun mulla on niistä semmoiset hologrammikantiset versiot, niin mä nyt on sit päätynyt ne säilyttää, ja Ice Ageit on, ne ei oo ihan mun juttui välttämättä. Sitten löytyy Village, onks tässä tässä on oikein, täällä ei oo mitään itse asiassa, tässä on selkeästi kopioidut kannet No, Villagein ostin 80 sentillä tosta Fidan lähetystorilta kuukausi sitten ja katteltiin se tossa ja kyllähän se oli sen verran yhtä huono elokuva kuin mitä muistinkin. Mä oon joskus nuorempana sen nähnyt, mutta no, en mä tiedä, ei Village ole oikeastaan loppupelissä niin huono leffa. Sitten mennään eteenpäin. Monte Criston Gravy, Jim Caviezel, Guy Pearce ja Richard Harris. No nyt on varmaan semmoinen leffa, että tää kyllä täytyy katsoa, että 2002 vuodelta. kyllä tää täytyy ainakin katsoa, Monte Criston Gravy, että Kevin Reynolds on ohjannut tämän kyseisen spektakkelin. Onko täällä oikea levy sisällä, katsotaan. The Count of Monte Cristo. Niin, Jim Caviezel, sehän oli tossa, mikä tää Mel Gibsonin leffa nyt oli, tämä Passion of the Christ. Sitten hieno VHS, Titanic, laitetaanko heti tonne pois lähtäviin. Titanic on kyllä VHS ainakin semmonen, että en mä kyllä tiedä mulla on DVD:llä tää, mä ihan siis mun mielestä Titanic ei ole varsinaisesti mitenkään paska leffa, mutta tää on, en mä VHS-versiota siitä tarvitse. Sitten Suomi-filmiä Jättiläinen. Tästä mä itse asiassa luinkin vähän takakantta. Tässä oli joku, mikä nuori ja kunnianhimoinen virkamies Jussi saa käsiteltäväkseen valtavan nikkelikaivoksen ympäristöluvan Kainuussa. Karismaattisen ja voimakastahtoisen Pekka Perän johtama Talvivaara käyttää täysin uutta menetelmää mineraalien keräämiseen. Selvää. Ei kiinnosta. Draama, jännitys. Kaivos on tuottamassa paikkakunnalle sinne kipeästi kaivottuja uusia työpaikkoja. Jussi alkaa kuitenkin epäillä, ettei hänelle ehkä ole kerrottu koko totuutta. Uusi prosessi ei ehkä olekaan aivan niin harmitoin kuin hänen on annettu ymmärtää. Jussin täytyy päättää, missä joukkueessa hän pelaa vai pelaako ollenkaan. Niin tämä on just tämmöinen draama ja jännitys. Tämä on just niin kuin, että tehdään suomalainen jännitysdraama vittu jostain saatanan Talvivaaran vittu konkkaan mennestä kaivoksesta. Ei jatkoa. Valkoinen Masai, mikäs tämä on? Nyt on niin kuin erittäin mielenkiintoinen. Nuori ja menestyksekäs sveitsiläinen liikennainen Corinne Hoffman matkustaa aurinkolomalle Keniaan sulhasensa kanssa. Paras lomakohde, mitä tiedän. Hänen elämänsä saa yllättävän käänteen, kun hän tapaa ylpeän ja ylvään Masai-soturin Lkitingan ja rakastuu tähän ensisilmäyksellä. Kohtalo on saattanut heidät yhteen ja Corinne tietää sydämessään kulmassa Afrikkaan ja soturinsa rinnalle. Jos mies vain huolii hänet, on Corinne valmis uhraamaan kaikki tähän asti sen elämän mukavuuden. Okei, selvä. Ei jatkoa.
Tää kuulostaa vähän semmoiselta, tiedättekö, kun näitä ISIS-taistelijoiden vaimoja lähti sinne niiden kanssa sotimaan, niin kuulosti vähän samanlaiselta. Sliding Doors, mä veikkaan, että siinä ei kyllä mitään terroristihommaa kyllä tossa. Gwyneth Paltrow näyttelee... Se näyttelee Gwyneth Paltrow. Tarvinko mä vittu edes lukea, että tää on jotain romanttista paskaa vittu. Tarina seuraa Helenin kahta erilaista kotimatkaa ja niiden seurauksia vastaan unohtamalla, entä jos? Onko tässä nyt joku tämmönen, että tässä näytetään kaksi niin kuin erilaista vaihtoehtoa. Niin kuin, ei jatko. Sitten myyntikasettia, Zorron naamio. Mä rupesin miettimään, että tässä on kyllä ihan siisti kyllä tää kansi. Et mulla on kyllä tää DVD-llä ruotsinkielisenä painoksena, mutta kyllä mä näen, että tämmöisiä, missä on mun mielestä ihan hieno kansi tai silleen, niin olen niitä kyllä tykännyt jättää, vaikka multa löytyykin, niin tykännyt jättää tuonne. Mutta musta vähän tuntuu, että siis jotenkin kun VHS-artti on mun mielestä ollut silloin myyntikaseteissakin, ne on ollut hienoja tälleen näin, mutta nykyään jotenkin DVD:ssä ja varsinkin Blu-rayissa on menty tosi tylsää suuntaan niin kuin noiden kansien kanssa, niin kuin tälle yleisesti. Kyllähän joissa jotkut leffat, niissä on vielä ihan hienot kannet, mutta en mä tiedä, kai mä tämän voi säilyttää. Mistä sitten tietää, jos joskus noilla myyntikaseteillakin olisi enemmän arvoa sitten? En tiedä. Mikäs sitten? Tapio Piiraisen elokuva Siivoton juttu. Tässä on Kai Lehtinen, Pertti Koivelon, Maarit Peltomaa. Tämä vaikuttaa aika ehkä 97 vuoden draama. Komedia siivoojien kiehtovasta maailmasta. Okei. No kai tämän voisi. Mä oon itse ollut siivoja, niin kyllä mua varmaan sitten naurattaa niin saatanasti. Mä kattelen. I hired two contract cleaners. Aha, selvä. Ei kai siinä. Laitetaan katselu. Hei, tämä menee, jos se on ihan paskaa sitten. Ei voi tietää, en tiedä. Quantum of Solace löytyy itseltä jo entuudestaan. Siinä on jotain paskaakin tuossa kannessa, joten mä veikkaan, että mä en edes lähde katsomaan, että onko mun versio on jo valmis, jos on sanoa, että se on niinku puhtaampi. Sitten, mikä syvälle salattu? Krista Kosonen. Mä pelkään vähän tuon Krista Kososta kyllä, mutta tää voi olla ihan kovakin. Mikä tää on? Trilleri? Jaaha, suomalainen trilleri. No, sanotaan. Mä yritän mennä vähän nopeammin tästä. Paljon akkua mulla on vielä. Mä yritän katsoa tosta. Enkä mä näe paljon se akku. Tuolta näin. On vielä, löytyy vielä akku. Syvälle salattu. No. Menkööt, katsotaan. Katsotaan. Sitten Julia Roberts, Eat, Pray, Love. Omaa tietä etsimässä. Jaa, onko tässä Javier Bardem? Mikä Bardem? James Franco. Joo, Javier Bardem on tässä elokuvassa, mutta mä en vittu, ei. Ihan oikeesti, toi on tätä höttöä, mikä ei mua kiinnosta. Ei vittu, ei pätkääkään. Private Practice, The Complete Fifth Season. Täällä joku mua ihmetytti kanssa, että mikä ihme tää, mutta tää on joku, hei, Grey Anatomian tekijöitä. Niin kuin, tää on varmasti jotain ihan, siis ihan vitun paskaa, siis niinku, ihan paskaa jotakin. Mikäs tää nyt on? Ei kiitos, ei tarkoittaa ei, mutta toi mies nyt tossa yrittää kovasti ton Anu Sinisalo raiskata tässä, mutta ei se varmaan sitä nyt raiskaa, mutta varmaan jotain kotimaista komediaa varmaan 2014 vuodelta. Elokuvan nimen mukaisesti minä sanon, että ei kiitos. Sitten, missä kuljimme kerran? Jotain paskaa tämäkin on varmasti. Dorvien Gold. Oho. Peter Lindholmin elokuva. Joo, ei niin kuin, mä en uhraa tolle yhtään niin kuin enempää aikaa. Anteeksi. Mitäs sitten? Kuudes kerta. Jussi Palkiton Maaritun Lallin elokuva. Antti Luusuoniemi ja Pihla Viitala. Okei, Pihla Viitala on siinä on vähän niin kuin puolialaston tossa. Mutta. Joo, Pirkka-Pekka Petelius löytyy. Mitä? Riki Kallin on kiinteistön välittäjä, joka rakastaa naisia. Mielenkiintoista. Annika Lahti on yksityisetsivä, ei niin kovin hyvä sellainen. Annika on erikoistunut monimutkaisten suhteiden paljastamiseen, kauniisti sanottuna. Riki on erinomainen myyntimies, jolla on kaksi kalenteria. Jopa kaksi kalenteria, herranjestas. Työkalenteri ja kalenteri naisille. Ahaa, tässä oli tämmöinen niinku metafora.
Jää varmaan katsoa tää leffa ja selvittää, että onko sillä fyysisesti oikeasti kaksi kalenteria. Työkeikallaan Annika törmää kiinteistövälittäjän Standin. Asuntonäytössä ei turhaa aikailla. Annika haluaa pelkkää seksiä ilman tunteita. Rikille tämä on ihan fine. Tää lukee, Rikille tämä on ihan fine. Suhde toimii molemmin puolissa yhteistyö- ja avunantosopimuksessa, kunnes tulee se kuuluisa kuudes kerta. Eli tämä nyt on varmaan jotain. No draama, selvä. No, ei jatkoa. Sitten, mikä helvetti? Sky High, onko tässä Kurt Russell? Mitä helvettiä? Onko tämä kova leffa? Kommentoikaa ihmeessä, jos tämä on tämmöistä kova leffa. Mitä tuu? Kun nuori Will Stronghold legendaaristen supersankarien kommanderien Jets Streamin poika aloittaa, koska ihan vittuja vastusti. Mä en ole ikinä laittanut Kurt Russellin elokuvaa sivuun, mutta nyt mä laitan. Mä veikkaan, että Kurt Russell ei ihan hirveästi se leffa saa. Mitäs täällä on sitten lisää? Sitten olisi taas tupla päätalo ja nimet marmoritaulusta. Toi mua kyllä kiinnostaisi toi nimet marmoritaulussa. Se kyllä kiinnostaisi, että... Mutta sitten tässä on tämä päätalo. Mä en kyllä tiedä, onko tämä mistään kotoisin tämä. Kyllä mä oon kiinnostanut katsoa. Kyllä mä katson tuon nimet marmoritaulussa ainakin. No nyt olisi se kummeli alivuokralla ainakin täällä. Pitäisikö sitten palauttaa kenties kokoelmaa? Sitten vittu tuo puhelu tuolta. Mä soitin mun faijalle tuossa aikaisemmin ja se ei vastannut. Tai soittaa tämän videon jälkeen tarkasti. Joo! En mä tiedä, laitetaan kummeli alivuokralainen sivuun. En mä tiedä, sit jos mä otan sen, toisaalta jos mä otan tuon alivuokralaisen kummeli V, niin mun kokoelmaa, niin no mä voisin kyllä tehdä silleen. Otetaan nyt takaisin, niin sit mulla on kaikki viisi kummeli, niinku, ekaa kummelileffaa, koska siis ei kummeli koskaan niin paskaa ole, etteikö nyt voisi niinku ne kummelielokuvat olla hyllyssä. Kummelista puheen ollen, täällä olisi sitten Mankeli ja joo, no kai, siis no Mankeli nyt on, no... Se ei ole niin hyvä, mutta en mä tiedä. Kyllä se niin kuin menee, pistetään, onko tämä ensimmäinen tuottari? Eka kausi, joo. Mankeli. Joo, pistetään hyllyyn. Mikä? The Squid and the Whale. Mikäs helvetti tämä on? Onko tässä Jesse Eisenberg? Miksi tässäkin on tämmöiset ihan ihmeelliset kannet tässä näin? Jotenkin ihan vittu. Jotain. Mistä tämä on ostettu? En mä tiedä. Mistä nämä appivanevat on ostanut näitä leffoja? Palanen pukeutuu Pradaan, ei kiitos, tiedän elokuva. Sitten löytyisi VHS:lle Uuna Turapuro, This is my life, mutta no thanks, this is my life, että mä joudun tekemään kovia päätöksiä. Mä joudun katsoa tota akkua vähän sen, ettei tää lopu kesken kaiken tää video. Apinoinen planeetta VHS:lle. Joo, no tää on kyllä semmonen, että mulla hädintuskin on tämä DVD:llä. Mulla on sen takia, koska tää on niitä semmoisia kuuluisia moderneja kalkkunoita itselle, että ne on pakko olla hyllyssä, mutta mä en kyllä sitä VHS-versiota en tarvitse. Sitten ihmetellään Julian silmiä. Joo. Mikähän tämä on? Guillermo Morales-elokuva. Onko tämä Guillermo del Toro esittää? Okei, onko tämä joku kauhusysteemi? Ilmeisesti. Guillermo del Toro ja Orpokodista vastanneen Rödar-yhtiön tuottama romanttinen kauhutrilleri, okei. Okay. Julian silmät nousi Espanjassa vuoden katsotuimmaksi kotimaiseksi kahvimaalla 10 miljoonaa lipputulot. Oho, no niin. Tämä Orpokotitähti Belén Rueda, tämä on siitä, se on siitä, mikä leffa se nyt on, ei kun sarja tämä, Serlanon perä, kyllä, niin. Eikö se ole siitä? Oliko se näin? En muista. Voin olla väärässä. Los Ojos. Hetkone. Eikö toi on toi... Se Vanilla Skyhan on remake siitä Abre Los Ojos. Siinä on Penelope Cruz. Se oli vaan sama. No vittu, katsotaan. Sitten löytyy Dawn of the Planet of the Apes. Joo. Kai tämä nyt kun tämä Blu-raylla tässä on, niin... Miksi ei? Laitetaan tuon, mulla on kyllä DVD-versio tästä, mutta laitetaan nyt, sitten löytyy Blu-raylekin. Ei sitä mitään haittaa, kun ilmaiseksi kuitenkin sai. Sitten Tie pohjoiseen, no sehän meiltä löytyy, mutta voidaan tietysti katsoa taas, sitten lyödään tonne pinkkaan, että onko ne paremmat, paremmat noin kannet. Sitten jos Mikko Leppilammen tähdittämä Keisarikunta, vähän vanhempaa 2004 vuodelta filmiä.
Jaa. Onkohan tämä tota, niin, mistään tota, niin, kotoisin? Mä en kyllä. Onko mä väl, tuomitsenko mä liian rankasti, jos mä niinku heivaan tän vaan tästä? Tää sijoittuu niin... 1957-luokki. Kyllä toi nyt on semmonen, että ei toi kyllä varmaan mua kiinnosta. Henkäsi edestä. Laura Biirini, Eero Aho, Mari Rantasella, Teijo Eloranta. Ja mikäs tämä? Kiia ja Lauri kiitävät yössä kohti sairaalaa. Kiia pitelee tuskissaan toisella kädellä rattia toisella vatsaansa. Synnytys on alkanut etuajassa. Sitten auto törmää johonkin. Lauri nousee tarkistamaan tilanteen ja kertoo, ettei nähnyt mitään. Kiia synnyttää terveen lapsen ja ystävystyy sairaalassa Hannan kanssa. Hannan mies Timo on jäänyt samalla seudulla auton alle. No niin, ja kuski on painut paikalta. Kun koko totuus tulee ilmi, onko anteeksi anto liian myöhäistä. Eli se on se, nyt varmaan kaikki tietää, kuka sen päältä on ajanut. Okei, Krista Kosonen ja Lauri Tilkkanen. Kätilö. Onkohan tämä mistään kotoisin? Tämä on joku varmaan tässä on jotain natsejakin vissiin. No, mä tiedän, katsotaan. Katsotaan kätilö. Mua kyllä mä pelkään tätä Krista Kososta. Älkää kysykö miksi, mutta... Autumn in New York. Nyt on niinku... semmonen filmi kyllä, että... Siinä on kyllä Winona Ryder, siinä Richard Gere, mutta ei kiitos. Sitten, Changeling, vaihdokas. Jaa, pitäisköhän tää ihan katsoa. Tää mun mielestä sijoittuu siihen mun mielestä tosi tapahtumiin. Se oli se, kun se nainen kadottaa sen poikansa ja sit se poika löytyy ja sit sen nainen väittää, että se ei ole hänen poika ja Sitten kaikki ovat sanoneet, kyllä se on sun poika. Ja sitten ne joskus teki myöhemmin jonkun testi ja sitten se kävi ilmi, että se ei olekaan sen poika. Tämä sijoittuu ilmeisesti siihen. Mutta mä voisin katsoa ton. Katsotaan. Sitten taas joku tämmönen ihme bootlegki täällä, näin. Kopsatut kannet ja Mr. and Mrs. Smith. Joo, ei varmaan tarvitse. Täällä nyt sitten olisi Millennium-trilogia, miehet, jotka vihaavat naisia. Mulla on kyllä tästä semmoista pahvikantiset versiot, että mun ei tarvitse sitä katsoa varmaan sen enempää. Ui, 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 nyt on kovaa matsku. Desperate Housewives, no niin. Tässä sitä nyt sitten olisi. Voin sanoa, että ei kiinnosta. Te voitte varmaan mun niinku tän niin sanotun elokuvamaun tuntien ja sarjamaun, niin se ei kiinnosta. Sitten joku, kerron sinulle kaiken. Mä sanon kyllä tässä välissä, että älä kerro mulle yhtään mitään. Älä kerro mulle yhtään mitään. Nyt tuomitaan ja luja. Sitten olisi Harjunpää ja pahan pappi. Onkohan tässä, kai tän nyt voisi katsoa. Ei tää varmaan nyt niinku, mä veikkaan, että mä oon mikään ihmeellinen on, mutta... Silloin kun tämä tuli 10 vuotta sitten, niin tästä oli kyllä juttua. Laitetaan katsottavien listalle. Sopranos. No. Pitäisköhän sitä... Mä en ole kyllä Sopranosia ikinä oikeastaan kattonut. Kyllähän mä tämän varmaan voin... Voihan tällä antaa niinku mahdollisuuden. Eikö spaa? Mä en tiedä, kuinka moni teistä on Sopranosia kattonut, mutta katsotaan, akku kestää vielä. Sitten löytyy CSI, Crime Scene Investigation, joo. The Complete Third Season, ei, CSI mua ei ole kyllä kiinnostanut. Voi emäntä säilyttää, jos haluaa. Ui, sitten olisi jumalata House, oi, ihan paskaa mun mielestä, en tykkää. Saa muija katsoa, jos haluaa. Sitten olisi Grey's Anatomia, oi, Mika kakkostuottari, oi, molemmat osa. Ei kiinnosta, ei vaan kiinnosta. Sitten olisi vittu Spy Kids 3. Ui, vittu, onko tämä Robert Rodriguez? Se on vittu, ei sitäkään. Ei, hyi, helvetti. Wall Street, raha ja vallan katu. Jaa. Mulla taitaa kyllä tästä olla. Eikö sitä 20th Century Fox? Kyllä, joo, hetkone. Mä en ole ihan varma tosta. Onko mulla sitä täällä, tuolla hyllyssä? En, no jos ei ole, niin vittu laitetaan se sinne. Ei kai siinä mitään. Sitten löytyy, ui, My Scene, Goes Hollywood, The Movie. Oi vitsi, näyttää tosi hyvältä, mutta ei ota, skipataan silti. Hard Rain. Just taisin laittaa kuule pois lähteviin. Tää on semmonen leffa, mikä ei oo kyllä mua ihan hirveästi
kiinnostanut. Pitäisikö, en tiedä, pitäisikö mun olla kiinnostunut. Sitten löytyy Kill Bill Vol. 2, löytyy kyllä, boksi. Sitten Uhka, mikäs tämä? Jaa, mä en muista. Mä oon kyllä nähnyt tämän, Tämän kansikuvan oon nähnyt useastikin. Ilta saapuu, varjot pitenevät. Jos luulet, ettei pimeässä vaan, niin miten uhkaava olet väärässä, kuolettava väärässä. Uhka, pelko, kauhu, kuolema, henkesi on hiuskarvan varassa, etkä tunne olasi enää turvalliseksi. No siinä ei kyllä niin kuin, ihan hirveästi annettu niin kuin, ei lörpetelty ja selitelty tätä juonta sen enempää. No en mä tiedä, katsotaan, tunti 14 minuuttia, se ei voi välttämättä niin kuin, jos tää sitten on huono, niin sit voi sanoa vaan niin kuin, että no vittu, se kesti vaan tunti 14, pistetään, katsotaan. Pirates of the Caribbean. No, tää multa löytyy. Joten menkät sinne. Mikä? Juho Kuosmasen Hymyilevä mies. Mikäs ihme tämä on? Katsotaan. Juho Kuosmasen ohjaama Hymyilevä mies on tositapahtumien innoittama elokuva nyrkkeilijä Olli Mäestä, jolla on edessään elämänsä tilaisuus. Nyt niin kuin toi niin kuin, jos ei se ole Rocky, niin sit, tai Wrecking Bull, niin sit ei kiinnosta. Monsters Ball, VHS:lle. Tää on tää, eikö Halle Berry voittanut tästä Oscarin? Mä voisin kyllä tän kattoo. Kyllä mä tän katson. Mieluusti DVD:lle tietysti tän ottais, mutta en mä tiedä. Minkä, mä laitan sen tohon noin. Katsotaan, millainen se on. Sitten löytyy, ui juman kautta. Kattokas, nyt löytyy Batman Forever. Myyntikasetti. Kyllähän tää pitää säilyttää. Tää on niinku... Tää on niinku kovimpia Batman-filmejä, mitä mä tiedän. Tää on kyllä niinku cheesy as hell, mutta siis niinku, ei tää nyt niinku elokuvallisesti mitenkään niin ihmeellinen ole. Mikä ääni sieltä kuuluu? En tiedä. Sitten, puhallettu 60 sekunnissa. Ei. Pois. Sitten, mitäs täällä? Sovinto. Tää on joku Noomi Rapace ja Ula Rapace. Okei. Perustuu Susanna Alakosken menestysromaani Sikalat. Onko tässä sitten ruotsalaiset näyttelijät? Jouluaamuna Leena, 34, saa puhelun lapsuutensa kotikaupungin sairaalasta, jossa kertoo näiden äitinsä tekevän kuolemaa. No, tää niinku lähti heti nyt väärään suuntaan, ei kiitos. Hei, The Day After Tomorrow. Tää pitää kyllä katsoa uudestaan. Tää ei oo kyllä niinku mikään niinku... Ei tosiaankaan ole mikään ihmeellinen leffa, mutta... No, katsotaan. Mikä? Lieksa! Markku Pölösen elokuva. Onko tämä mistään kotosi? Ollaanko niinku Pohjanmaalla? Markku Pölösen elokuva Lieksa seuraa koppeloiden suvun muuttomatkaa unelmiensa Lieksaa. Sukutarinan mukaan koppeloiden esiäiti oli Venäjän viimeiset saarin rakastajatar. Vallankumous ajoi räätälisuvun pakomatkalle Suomea ja Suomesta kansalaissodan aattona... Keski-Eurooppaan 70-luvulla he paljastuivat Suomen puolirikollisiksi valtajiksi rappeutuneena. Muutaman rauhallisen vuosikymmenen jälkeen nämä Romanovien jälkeläiset ovat kohtalon oikusta taas tien päällä, mutta pääsetkö koskaan Lieksaan? Elokuva antaa vastaukset kyyneleet silmiin nostettavalla huumorilla. No, onko nämä niin mustalaisia? Romaaneja, varmaan sitten. En mä tiedä, pitää kai tämän voin katsoa. En mä katsotaan. Mä nykyään katson niin vähän suomi-filmiä, että pitää niillekin antaa vähän mahdollisuus. Marie Antoinette. Sofia Koppolan filmi. Joo. Onkohan mistään kotoisin? Ei mä kyllä kiinnosta. Ei mä nyt valitettavasti kyllä kiinnosta. Sitten olisi vielä viimeinen pinkka. Mites täällä on? Aviator-lentäjä. Ei, siis mä nykyään tykkään DiCapriosta, mutta toi on niinku... Sitten on tää Deppi Angelina Jolin Turisti. Tämä voisin tsekata. Katsoa läpi, että mikähän siinä on. Sitten on Rölli-elokuvia. Ei kiitos. Sitten on taas Private Practicea on ja... Joo, ei kiitos. Jos se on Crane Anatomian tekijältä, niin ei kiitos. Ja sitten olisi Vuosaari. Aku Louhimiehen elokuva. Mitä tapahtuu? En tiedä. Mitä tässä leffassa tapahtuu? Vuosaari on elokuva suomalaisesta rakkaudesta. Joo, niinpä tietysti. Joo, ehkä me taidetaan skipata Vuosaarikin. No, kyllähän tässä nyt niinku
jotain irtos niin kuin ainakin katseltavaksi ja jotain vähän hyllyynkin ehkä tuonne, mutta joo. En mä tiedä. Kommentoikaa, mitä itse olette mieltä niin sanotusta löydöistä, vaikka tää nyt mikään aarreaitta todellakaan ollut. Mä voisin ehkä heittää, että noi lakiluket VHS ehkä omalla tavallaan oli ehkä paras juttu, mitä tässä oli. Ja ehkä toi K2 voi olla jonkin näköinen leffa, siinä on Michael Biehn, mutta ei Michael Biehnkään yksin elokuvaa pysty tekemään, mutta aina jos on Michael Biehn leffassa, niin sille pitää antaa mahdollisuus, ellei se ole joku lasten elokuva, niin kuin joku mikä High School, Sky High High School, eli mikä se oli, missä oli Kurt Russell. Mut joo, en mä tiedä, mä rupean tutustumaan ja yritän katsella ja no siinä on Sopranosin ykköskausikin, katsoa, jos siitä innostuu sitten. En ole ikinä katsonut, en ole antanut mahdollisuutta, ei ole oikein kiinnostanut, mutta katsotaan nyt, se on kuitenkin Sopranos, niin antaa mennä. Joo. Eikä siinä. Mä toivottelen teille kaikille hyvää päivänjatkoa ja toivottavasti nautitte mun seurasta, kun mä täällä pläräilen leffoja ja katselen, että mikä menee jatkoon ja mikä ei. Niin. Ei mitään. Mä saatan tässä ehkä tänään laitella vielä liveä jossain vaiheessa, ihan peliliveä tänään, mutta tässä oli nyt sitten tämmöinen video ja mun pitäisi vähän kyllä keskittyä myös sitten siihen mun 700 tilaajan spesiaalivideoonkin, joka on sitten top 50 huonointa elokuvaa, mitä minulta löytyy hyllystä. Ja sanotaan, että sillä listalla ainakin niin sen ensimmäisen topsia niin kuin ykkösen kohdalla tulette varmasti yllättymään. Mutta ei mitään. Mä kiitän kaikkia jälleen katsojia. En mä tiedä, miksi mun tätä pitää pyytää aina anteeksi, mutta mä nyt pyydän taas anteeksi niiltä, jotka oli silleen, oli liian pitkä video. Mutta tää on näitten tämmösten leffan pläräysvideoiden idea, että nää on pitkiä ja mun mielestä mä käytin suurimman osan ajasta kuitenkin näitten leffojen katselemiseen tässä näin ja niin poispäin. Ei mennyt turhaan löpinään niin sanotusti aikaa. Mutta ei mitään. Kiitos kaikille katsojille ja me näemme seuraavan videon tai liven tai minkä tahansa parissa.